Tänään mä näytän teille, miten Mokkamasteriin tehdään vuosihuolto. Et sä sitä osaa. Mut hei! Täällä olisi tää 330. Mites tähän näytönvaihto? Ei sitä tarvitse vaihtaa, ei se hajoa. Eikö sulla se iPhone 4 siinä? Joo. Vaihda siihen vaikka etulasi. No miksei? Ennen varaosien tilaamista varmista oman laitteesi malli. iPhone 4 tunnistat siitä, että laitteen kyljessä on 1 musta raita ja 4S:ssä 2 mustaa raitaa. Tähän projektiin tarvitset monenlaisia työkaluja, joista kaikki tarvittavat löytyvät valikoimassamme olevasta työkalusetistä. Aloita irroittamalla pohjaruuvit. Irroita takakuori liuuttamalla sitä ylöspäin. Irroita akun ruuvi ja ota liittimen alta maadoituskappale talteen. Kampea akku irti esimerkin mukaan. Irroita latausliittimen suojalevy ja kameran vieressä oleva FPC-suoja. Irroita emolevyssä kiinni olevat liittimet, mutta esimerkistä poiketen vältä metallityökalun käyttämistä. Irroita seuraavaksi kaiutinta ja emolevyä kiinni pitävät ruuvit. Ota kaiutin irti. Muista ottaa SIM-telakka ulos ennen emolevyn irroittamista. Aloita emolevyn irroittaminen alaosasta, kuten esimerkissä. Irroita värinähälytin, jonka jälkeen pääset käsiksi kaikkiin kulmaruuveihin. Löysytä 6 näyttöä kiinni pitävää ruuvia. Voit helpottaa näytön irroittamista lämmittämällä sitä ensin. Kampea näyttö irti. Putsaa tarvittaessa kaikki lasinsirut pois. Jos projektin jälkeen näyttö ei sammu puhelun aikana korvalle laitettaessa, on valoisuuden tunnistimen tiiviste yleensä ratkaisu ongelmaan. Huomaathan, että toinen näytön kaapeleista levenee lasia kohti ja juuri tästä kohtaa moni rikkoo komponentin asennuksen yhteydessä. Auta johtojen läpivientiä varovaisesti sormella. Asettele näyttö varovaisesti paikalleen siten, että rungon ja komponentin väli on tiivis. Kiristä löysytetyt ruuvit ja asenna kulmaruuvit. Aseta emolevy paikalleen yläosa edellä ja varmista, että kamera ei jää koholle. Tässä vaiheessa voit laittaa emolevyn parilla ruuvilla kiinni. Asenna värinähälytin. Kiinnitä kaiutin ja varmista, että kaikki antennin pinnit istuvat rungossa olevalle alemmalle tasolle. Kiinnitä kaikki emolevyn liittimet. Noudata erityistä varovaisuutta antennin liittimen kanssa. Aseta FPC-suoja paikalleen ja kiinnitä ruuvit. Asenna latausliittimen suojapelti.
Tämän jälkeen pääsetkin jo asentamaan akkua. Ennen akun liittimen asentamista muista asettaa maadoituskappale paikalleen. Liuuta takakuori paikalleen. Tiukan takakuoren saat kiinni näin. No niin, ja se lasinvaihto olikin sitten siinä. Jos tää video oli sun mielestä hyödyllinen, niin paina tykkää. Jos haluat näitä lisää jatkossa, niin paina tilaa ja käy kommentoimassa tätä meidän Facebook-sivulla. Miksi sä purat sitä? Hmm?